No meillä on ollut viikko-osake kutakuinkin 10 vuotta. Ja me halutaan käydä eri paikoissa, että se oikeastaan se ei jaksa mennä samaan paikkaan montaa kertaa. Suomen kohteita ei ole käytetty kuin Katinkultaa ja Kuusamoa. No alkuun Kanarialla tosi paljon. St. Martinilla käytiin ihan ensin. Niin, häämatkalla joo. Joo. Ja Amerikassa, Espanjassa monta kertaa. Pääsis etelä Euroopassa ja heillä jonkun verran siellä Karibia-Amerikka-osastolla. Kyllä me myöskin arvostetaan niitä palveluita, että on niitä ravintoloita ja meillä on mitäkin. Et voi olla rennosti ja voi olla tekemättä myöskin sitä ruokaa. Ja meillä on edes aina auto vuokrattu, että me ajellaan ympäriinsä, käydään katselemassa muitakin paikkoja siitä läheltä. Lapsethan asuu sen mielellään sen koko ajan, niin asuisi uima-altaassa, jos he sais päättää. Niin, uima-altaassa tai meressä, että jokin se Amerikan reissu oli. Florida. Niin, joo. Että oltiin 2 viikkoa Floridassa ja viikko Bahamalla ja se, että siellä tapahtui ja nähtiin niin paljon eri asioita. Me oli ensimmäisellä viikolla oltiin Delray Beachillä, meidän hotelli oli ihan merenrannalla ja sattui vielä semmoinen ranta, että siis pitkä hiekkaranta, mutta ei se ollut paljon elämää. Siellä joka yö tuli merikilpikonnat munimaa rannalle ja delfiini tuli ensimmäisenä aamuna siinä rantavedessä ja näin. Joo, oli se oikein. Joo, 3 viikon matka paratiisiin.